Sulta ehkä putos jotain tohon. No. Se on siis ihanaa ihmiskunnan kannalta, että se on se tietoisesti läsnä olevia ihmisiä. Ne huomaa juttui. Tekee mieli heittää tosta top of my head. Otetaanpa uusi sanonta käyttää, off the top of my head, niin se on sellainen, että tulee vaan ihan tollanen yksittäinen sellainen vähän aavistuksenomainen ajatus, joka ei ole mitenkään selkeä ja jäsentynyt, niin onko se nyt off the top of my head, niin mitä se olisi? Otom. Niin otom. Niin tuli sellainen tosta äskeisestä lausahduksesta, mikä suusta pääsi, niin sellainen kun tekee mieli pohtia sellaista aihetta, joka on kiusallinen ja se on sellainen, että tuntuisi tosi typerältä ja tuntuu tosi typerältä ikään kuin korostaa tai nostaa jotenkin esiin itseään sellaisessa mielessä, että siinä olisi jotain ikään kuin hyveellistä tai jotain arvokasta siinä tavassa, jolla itse on olemassa. Tai se, että jos joku ihminen olisi niin kuin ikään kuin kärryillä siitä, miten on ja mitä on, niin sellaisen niin kuin itsekorostus, niin se on jotenkin niin kuin todella tyhmää. Ja sitten siihen liittyy jotenkin sellainen problematiikka, että mulla ainakin on sellainen olo, että meistä jokaisella on ainoastaan se mittapuu ja vertailukohta ja samaistumisen mahdollisuus, mikä meidän oma kokemus on. Niin siinä teemassa se, että vaikka pystyisi tunnistamaan toisessa ihmisessä jotain sen suuntaista, mitä omassa kokemuksessa, tai jotain sen suuntaista, mikä voisi olla sellaista kokemuksen realistista näkemistä tai selkeämpää näkemistä, sellaista näkemistä, jossa vaikka se kokemus, no sanotaan, että se vaikka saa tulla näkyviin sellaisena kuin se tulee ja siihen ei liity mitään suurempaa piilottamisen tarvetta, niin sellaisen tunnistaminen toisessa, niin se vaatii siinä tunnistajassa niitä samoja ominaisuuksia. Ja mistä tulee mieleen, mä oon tässä jo aika monta minuuttia jauhanut, niin se tulee sellaisesta mieleen, että jos mä oon esimerkiksi semmosessa yhdessä Telegram-keskusteluryhmässä, missä jotkut ihmiset huutelee kovaa ääneen siitä, että miten valaistuneet he on, tai ei nyt ihan näillä sanoilla, vaan siellä oli joku, joka sanoi, että sellaisena ihmisenä, jolta etsiminen on päättynyt, sellaisena ihmisenä voin kertoa, että se jokin ei ole mitään. Ja mulla tulee tästä semmonen
Brad Warnerin yksi video, joka oli mun mielestä hauska. Se sanoi, että vaikka semmonen tilanne olisikin, että omasta mielestä on jotain tai on jotain sellaisia ominaisuuksia tai näin, niin mitä ei sit vaan kuitenkaan kuulu sanoa ääneen, niin se on vähän sama kuin hän sanoisi, että hän esittelisi vaikka itsensä niin kuin Brad the Lady Slayer, eli voisi olla sit sellainen, että mä voisin vaikka sanoa, että mä olen larppa naisten kaataja tai yhtä hyvin sitten larppa valaistunut henkilö, niin se on niin kuin älyttömiä. Ja ne on loogisestikin tosi älyttömiä, koska se ei kuulosta kielellä ilmaistuna älyttömältä, että vois sanoa niin, mutta se että jos on sellaisessa vapaassa tilassa, missä kaikki saa tulla näkyviin, niin siinä se minuuskin tulee näkyviin. Tai sanotaan, että on tähän mennessä tullut itselle näkyviin, on parempi sanoa noin, koska on ihan varma, että on sen kanssa ihan alkutekijöissä, niin se minuus tulee myös näkyviin, joka ikään kuin voisi olla tullut joksikin tai saavuttanut jotain, niin sen mitä se minuus on, niin tulee näkyviin ja sille ei niin kuin sillä ei annettu ikään kuin mitään painoarvoa, että joo, se näkyy ja sen tietää vähän miten se mun kokemukseen vaikuttaa, miten se tulee näkyviin, mutta se, että se Larri Vermola olisi jotain saavuttanut tai tullut joksikin, niin se on hassu idea. Mutta eilen oli taas hemmetin kiinnostava dialogi ja me puhuttiin siellä nimestä, ihmiselle annetusta nimestä, mikä varmaan aika iso osa ihmisistä ottaa, tai mä oon ainakin ottanut aina ihan itsestäänselvyytenä sen nimen ja että minä olen jotain, niin puhuttiin just siitä, että mitä se nimi oikeasti on. Ihan samalla kuin se, että mitä se minuus on, niin mitä se nimi on, niin se on niin kuin käsite, jotka niin kuin ajatusrakennelma, käsite, abstrakti asia, joka tuntuu kauhean itsestäänselvältä, mutta se on sellainen, joka me annetaan nimi jollekin sellaiselle, joka ei ole sellaisenaan olemassa oleva asia. Eli se, kun sanotaan, jos kysytään, että mikä on vaikka Larri Vermola, niin eikä tää ei ole mitään filosofointia eikä saivartelu, ei mitään, vaan ihan realistisesti, mikä on Larri Vermola, niin se on etunimi, sukunimi, ne on sanoja, jolla viitataan oletetusti ihmiseen, ihmisyksilöön. Mutta se ihmisyksilö sellaisena, kun me ajatellaan sen olevan olemassa, niin sitä ei ole sellaisena olemassa muuta kuin nimenomaan tämmöisenä ilmiökimppuna, mitä tässä nyt itse vähän sanoilla tapailee. Eli se Larri Vermola on käytännössä on niin kuin työkalu, mitä ihmisyhteisö ja yhteiskunta käyttää, että voidaan kätevästi viitata moneen ihmiseen syntymään yhteen ilmiöön, jotta tiedetään, että viitataan siihen tiettyyn ilmiöön ja sitten se voidaan nimetä Larri Vermolaksi. Ihan samalla kun me voidaan antaa jollekin tietynlaiselle työkalulle nimeksi vasara tai lusikka, niin jotta ihmiset tietää siinä kokemuksessa, että mihin asiaan siinä kokemuksessa viitataan, kun me puhutaan yhdessä, niin se Larri Vermola on sellainen ihan samanlainen. Eli kun ihmiset kokemuksessaan luovat ja kokevat sen yhden ilmiön, joka näyttäytyy heille tietyn näköisenä ihmisenä, niin sitä kutsutaan Larri Vermolaksi. Se käy meiltä jostain syystä niin, että sekä ne ihmiset alkaa uskoa siihen, että se on sellaisena olemassa se Larri Vermola, että se
ikään kuin yksi kokemus alkaa uskoa, että se on sellaisena olemassa ja se on se Larrivermola. Ja tässä tullaan myös sen asian äärelle, mikä meidät sotkee ajattelemaan, jos ajatellaan, no tää on nyt ihan heitto, tää on tämmönen, mikä se olikaan se off the top of my head, niin että voisiko sanoa, että vaikka joku klassinen fysiikka ja kvanttifysiikka, jos nyt niin näin menee, mä en ymmärrä fysiikasta mitään, niin tästä klassisessa fysiikassa ajatellaan, että aine on tällaisena olemassa ja siinä ei oteta mitään kantaa siihen, että vaikuttaako se havaitsija siihen, mitä tulee olevaksi, niin se on sellaisena olemassa, tai sitten jos mä ymmärrän oikein, niin kvanttifysiikassa ajateltaisiin, no ei siellä kyllä yleisesti ajatella, mutta varmasti joissain sovelluksissa ja joissain teorioissa ajatellaan, että se ei pelkästään se havainto vaikuta siihen havaittavaan tai se havaitseminen, vaan se havaitseminen luo sen havaittavan. Niin siinä käy vähän varmaan samat, että kun me aletaan uskoa siihen Larrivermolan olemiseen, se olemassaolo on sellaisenaan, että se on semmoinen yksikkö, joka on oikeasti olemassa sen niin kuin tämmöisenä aineellisena klimppinä ja siellä se toimii näin ja näin ja sitten se vielä määritellään tarkasti, että tässä on sen fysiologia ja anatomia ja näin se toimii ja täällä on se aivot ja näin syntyy tietoisuus ja bla bla bla, niin sitten me aletaan uskoa siihen. Mutta se, että sitä voi niinku katsoa sitä, että mikä se nimi on, niin sellaisesta, siitä puhuttiin, että mitä se nimi on ja mitä se tekee. Ja toi sama ilmiö niin on tosiaan varmaan se suurin meidän yhteinen semmonen, en mä tiedä voiko harhauttaja olla hyvä sana. Harhauttaa onkin ihan hauska mennä harhaan ja sitten tulee harha, mutta se, että kun meillä on niin en mä voi sanoa, että mä pitäisin sitä hirveän hyvänä, mutta se on kauhean kattava ja monipuolinen ja tietyllä lailla yksiselitteisen oloinen tää meidän kyky viestiä asioita, kun me pystytään nimeämään meidän kokemuksessa niin paljon kaikenlaista. Niin sitten kun me omassa kokemuksessamme nimetään niitä ja kaikki nimeää, niin sitten me jotenkin jää taka-alalle se, että me luodaan se ympäristö ja se syntyy meihin. Ja ne käsitteet, jotka me synnytetään ja ne ilmiöt, jotka me tietyllä lailla ehkä oltaisiin jollain lailla saatu kokea aika tuoreesti ja me saatais edelleenkin kokea ne tuoreesti niin, että me huomataan, että okei, että musta syntyy tällainen kokemus, tossa syntyy toisenlainen, ihmiset pystyy niistä kommunikoimaan kielellä, voidaan kuvailla sitä ja sitten saadaan myös käry siitä, että varmasti muissakin olennoissa ja olioissa, tässä nyt ensisijaisesti ajattelen niin kuin eläinkuntaa, on sellainen kokemus, jossa se luominen tapahtuu ja silloin siihenkin alkaa suhtautua aika eri tavalla. Tai kuvittelen, luulisin, että siihen tulee ainakin kiinnostus, että minkälainen se toisen oleminen on. Varsinkin kun sitä omaansa katsoo niin, että se mieli lopettaa sen höpöttämisen hetkeksi. Niin kuin Descartes on sanonut, että niin kauan kuin me jatketaan sen ajattelemista, että se minä on olemassa, niin kauan se minä on olemassa. Ja Descartes jatkaa, että niin kauan se jokin ei tavoita meitä, kun me jatketaan sen ajattelemista, että se minä on olemassa. Niin sitten kun se ajattelu siinä sen verran taukoaa jostain syystä, että huomaa, että se minä ei sellaisella tavalla ole olemassa muuta kuin siinä ajatteluprosessissa, niin silloin myös se siitä kokemuksesta, mikä tässä on, niin siitä tulee sen suuremman kokonaisliikkeen luoma kokemus ja silloin se ikään toiseen ihmiseen ja olentoon aukeava kokemus on yhtä aikaa sun oma kokemus ja sen takia se ainakin itsellä on
synnyttänyt sen kiinnostukseen, että mä en ikinä osaisi kuvitella, että se Larri, joka oli helvetin huolissaan siitä, että mitä se on ja mikä se on ja miten se on suhteessa muihin ja onko se parempi kuin muut ja muuta, niin se Larri ei olisi koskaan osannut olla tollain kiinnostunut. Ja nyt tästä tulee off the top of my head, niin tulee mieleen sellainen, että onko itse asiassa niin, että tossa se voi olla yksi sen dialogin niistä vaikutuskeinoista se, että kun siellä hiljalle altistuu silleen, että muut kuvaa omaa kokemustaan, niin siinä alkaa jotenkin väkisin kiinnostua niistä muista ja se sitten toimiikin toisinpäin. Ei niin päin, että havahtuu siihen yksilönä siihen omaan kokemukseen ja siitä loppuu ajatukset tai hiljenee hetkeksi tai okei, no tää ei olekaan niinku Larri Vermola omistama kokemus semmoisen, että se olikin tämmönen tarinan tyylinen juttu, käsitteen tyylinen juttu vaan tai jonkin muun, mutta myös toisinpäin, että kun kuuntelee muiden tarinoita, niin silloin alkaa tajuta, että okei, että nämä kokemukset poikkeaa selvästi toisistaan, ainakin aika kiinnostavia. Ja sitten kun niitä kuuntelee pitkään, ja sitten kun siitä tulee vielä semmonen jännä jaetun tietoisuuden tunne, niin sit saattaisi lipsahtaa siihen tilaan, että se omistajuus vähän ikään kuin kirpoisi siitä. Eikä siihen ole mitään tarvetta sitä yrittää kirvottaa, tai ei se ole mikään niinku parempi tila tai mitään sellaista, mutta ehkä kun se kokemus muuttuu, niin se todennäköisyys sille, että ne ajatus ja niihin usein liittyy tunnesisällöt, ne on tosi tiiviissä linkissä ja kiinteästi toisissaan kiinni, niin ne menettää sillä vähän otetta, että se kärsimyksen määrä vähenee. Varmaan myöskin sit semmoinen kohonneiden mielentilojen määrä saattaa vähetä, mut sen tilalle kyllä tulee sen selkeyden kautta semmoista kiehtovuutta, joka on enemmänkin sellaista, että sitä haluaa suitsia, kun huomaa, että se kiihtyneisyys kaventaa sitä kokemusta. Mut se alkuperäinen OTOMH oli sitä, että miten siitä puhutaan, että kun vaikka tällaiset asiat, mistä tässä nyt höpöttää, niin sen jatkuvan ja jonkin aikaa kestäneen tarkastelun myötä alkaa paljastua ja se kaiken oleminen ja sitä kautta voidaan ehkä sanoa, että maailman kuva muuttuu ja se muuttuu koko lailla täysin. Tulee semmonen yhden kaverin kirjan takakansi mieleen, jossa sanoi, että kun sitä kaiken kyseenalaistaa riittävän pitkään, siinä ei puhuta mun käsityksen mukaan pelkästään, vaikka ei sitä mainita, niin pelkästään niin kuin ajatuksilla kyseenalaistamisesta, vaan myös keholla sillä, että ollaan vaan sekaan ja asetaan se kaikki siihen olevaksi, niin se siinä luki jotenkin niin englanniksi, että se totuus lyö jonain päivänä vasten kasvoja ja se ei ole sitä, mitä sä odotit, eikä se ole mitään sinne päinkään. Niin sitähän on, kun tää hetki ja tää kokemus on absoluuttinen, että tässä ei ole mitään toista rinnalla olevaa kokemusta, mihin tätä voisit samaaikaisesti verrata, niin ei sitä pysty sanomaan, että millä tavalla tää maailmankuva on muuttunut, mutta semmosia hetkiä tulee, kun lipsahtaa sellaiseen vaikka jonkun toisen ihmisen kanssa. Niin kuin eilen dialogissa kävi niin, että niin kuin tuli sellainen selkeä olo, että niin, että tässä nyt syntyy niin kuin tää kuva ja näin, niin tää kuva on se kaikki, mikä on oikeasti olemassa. Että kaikki ajat ja kaikki paikat on tässä yhdessä kokemuksessa ja kaikki mitä tässä on, niin tästä mikään ei ole tuossa toisessa kokemuksessa, joka syntyy tuossa toisessa ihmisessä. Ja sitten kun siitä tulee se ajatus, että onhan siellä oltava se sama, niin siinä voi huomata sen, että se vaatii sen ajattelun käynnistämisen
jotta voi olla ikään kuin sitä mieltä, että on yksi maailma ja siinä on jaetut ilmiöt. Ja sen kaiken tämän niin kuin taustalla on yksi suuri jakamaton prosessi ja se on se hankaluus, että niin kuin mun yksi tuttu joskus, kun mä vedin vaellusta tuolla Italiassa, mentiin vuoristomajalta toiselle ja puhuttiin siinä, niin kuin mä olin siinä edellä, hän oli siinä takana ja puhuttiin kaikesta mahdollisesti. Kiitoksia vain nimeltä mainitsemattomalle mainiolle kasvolle, jonka nyt mielessäni näen. Kalju ja pirun terävä äijä. Niin kuin mä sanoin, että nämä maailmat ei ole samat. Niin hän sanoi, että Larri käänny ympäri ja sitten se oli ottanut kävyyn käteen ja sitten se otat tosta kiinni ja sitten se veti tätä edestakaan. Sitten kysyi, että nämä ei ole samat nämä maailmat. Se oli tosi makea, mutta se, että mitä siinä on siinä ihmiskokemuksessa tai minkä tahansa olennon kokemuksessa ilmiöiden tasolla, niin ne syntyy siitä jostain, joka on jakamaton. Joka on se käpy ennen käpyä. Et se on jollekin se käpy on käpy ja jollekin se on iso palatsi ja jollekin se ei ole mitään. Niin se syntyy jokaiseen. Mutta se meitä yhdistävä jokin, mikä siellä taustalla on. Mitä joku voisi puhua, jos katsoo vaikka David Bohm ja piilojärjestys tai sitten mitä niitä voisi olla sitten sellaisia niin kuin näkemyksiä siihen, että mikä on se potentiaali, josta nämä ilmiöt lähtee muodostumaan. Niin se on siellä jakamaton ja yhteinen. Ja sitä me siinä vedettiin edestakaisin ja meillä oli ihan omat maailmat ja ihan omat kävyt. Ja siinä oli niin, että huomaamattaan se kaitsu, kun se loi sen kävyn siihen, niin se loi sen Larrin ja sen vuoristonkin siihen. Ja siellä oli myös se kaitsu. Nimi muutettu. Ei ole syntymätodistuksen nimi. Ja nyt oikeastaan vasta asettuu siihen, että kun eilen dialogissa yksi kaveri kysyi, että no jos et saa Larri, niin mikä sä sit oot? Se on hauska, kun rapisee tuohon mikran kattoon, niin Juise alkoi sanoa, että olen sadekatollasi, olen tuuli tukassasi, pilke silmäkulmassasi, lottovoitto arvokas. Olen vieras, olen tuttu, olen turvallinen olkapää, joku pieleen mennyt juttu, joka maailman pimentää. Olen köyhän miehen Jorma Uotinen, jos sinulle sopii. Sitä sinua, siinä tarvitsisi vähän katsella ja jos siinä määrin kun se sinuu joustaa, niin siinä on mahdollisuus antaa sen kokemuksen tulla näkyväksi sellaisena kuin se on. Tässä videossa ei ollut sinuulkaan. Ihan pieni välähdys oli jossain Orikedon sellin jälkeen oli sellainen, että aika vähän on niin kuin nähnyt tästä, mitä tässä on. Mutta hengissä selvittiin silti tästä matkasta. Nyt mä oon Möksän pihalla ja 3 sekkaa aikaa ja heipparallaan.